Ring! Ring, ring! Ring, ring! Mitä, sopiko tällä puhelin jos? Ring, ring! Ring, ring! Se on ihan tiellä puhelin. Joo. Kato ottava. Lääkäriasema Auvinen. Joo, kyllä. Elikkä kuulinko oikein, että paskanen perse ja haessa on pahalla ja karvanen pilli. Joo, no siihen auttaa niin pottukara mineraalisaippua. Kyllä. Kiitos. Hei hei. Joo ja nyt minä muutun sitten takaisin pottukoiras. Nyt minä muutun takaisin lääkäriasemaan aavoisista pottukoiras. Elikkä nyt minä olen niinku pottu nyt niinku ennenkin tässä videossa. Ja kato ottaa vielä tässä toinen juttu. Illan päälle tässä kato ottaa Niin eilen kun oli se karvakolomio ilta, niin tuollaisella puusohvalla tuli sitten ryskettyyn se katkes tuolta piästä. Karvakolomio ilta oli, mut sohva katkes tuolta piästä. Ei vittu no. Ei, karvakolomio ilta oli, niin sohva katkes piästä. On siinä ollut kyllä tiukat paikat. Mutta ei tässä tämän, kun ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.